Kovalchuk poikittaisyöttö, hyvä katko, siitä päästään jopa kahdella yhtä vastaan. Peltonen, Olli Jokinen mukana hyökkäyksessä, takamies tulee myöskin mukaan, Peltosen syöttö! Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Peltonen syöttää, Olli Jokinen laittaa jäätävät kätensä eteen! 49-17 ja Suomi johtaa ottelua 4-0. Jokohan nyt alkaa riittää. Peltonen, Olli Jokinen vastahyökkäykseen. Katsokaa tämä jäätävä hyökkäys. Luganon mies katsoo, että sieltä tulee Jokinen ja Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Näin Ville Peltonen, Olli Jokinen. Pelattu 49-17 ja uskokaa tai älkää, Leijonen miehistö johtaa välieräottelua Venäjää vastaan 4-0. Joukkuetta, joka ennen tätä ottelua ihan aiheesta oli kaikkien asiantuntijoiden mielestä tähän mennessä turnauksen paras joukkue, mutta nyt on tullut sieltä kuuluisasta jääkarhujen maasta miehistö, joka näyttää, että nyt on pelissä sellainen syke, että alta pois. Suomen